Mä lähden 2 viikoksi Maltalle. Täällä on oikeesti ihan sairaan kuuma. Morjesta, morjesta! Heti tähän alkuun mä haluan sanoa, että tää video on tehty yhteistyössä EFN kanssa. Ja itse asiassa melkein tasan vuosi sitten mä olin kinda tässä samassa tilanteessa. Ja mulla on oikeesti kunnon nostalgiapärinät nyt. Mä en tiedä, että kuinka moni teistä muistaa mun viime vuoden videon, missä mä pakkasin Kaliforniaan. Mut siis esimerkiksi mulla on täällä tästä aivan sama matkalaukku ja tää niinku kuvausetappi on kanssa aika samantyyppinen. Ja nyt kun kaikki varmasti ihmettelee, että what's going on? Niin homman nimi on se, että tän viikon sunnuntaina mä lähden Maltalle. Ja mä oon tosi kiitollinen EFN, että mä sain tällaisen mahdollisuuden, että mä oon niin haipeissa. Ja tää tuleva kielikurssi on itse asiassa mun 3. kielikurssi, missä mä oon ollut. Mä olin 2015 vuonna EFN kautta silleen omakustanteisesti Brightonissa, Iso-Britanniassa kielikurssilla. Ja sit viime kesänä, eli 2018 kesänä, mä olin yhteistyönä EFN kautta San Diegossa, eli Kaliforniassa. Ja kuten tostakin voi jo päätellä, niin EFN on aina hoitanut mun mielestä kaikki asiat tosi hyvin. Ja sen takia mä oon tosi innoissaan, että pääsen 3. kertaa kielikurssille. Mutta tää tämänvuotinen kielikurssi eroaa noista 2 edellisestä sen verran, että nyt mä oon täysikäinen. Mä oon aikuinen, mä oon itsenäinen ja oikeesti mua vähän pelottaa, koska mä en tiedä, onks mä niinku tarpeeksi kypsä. Nimittäin tää Maltan kielikurssi on itsenäinen kurssi, kun taas ne edelliset kielikurssit on ollut niinku silleen 14-17-18-vuotiaille. Esimerkiksi viime vuonna mä tiesin hyvissä ajoin, että kuka mun liideri on ja keitä muita suomalaisia lähtee samaan aikaan, niin siellä oltiin niinku silleen tiivis porukassa. Kun taas nytten mä en tiedä yhtään mistään mitään. Tai siis mä niinku lähden kinda yksin. Et mulla ei oo nyt sitä liideriä tukena, eikä mulla oo sellaista isoa ryhmää suomalaisia mun tukena, joiden kanssa mä pystyisin puhumaan salmiakista ja saunomisesta ja Lordista. Mut mun mielestä on tosi siistiä, että mä en niinku nyt oikeesti tunne ketään niinku etukäteen. Nyt mä saan kokea, että miltä niinku tavallaan yksin matkustaminen tuntuisi. Itse asiassa silloin 2015, kun mä menin Iso-Britanniaan, mä äidin kanssa kattelin niitä matkoja, niin Malta oli mun niinku plan B. Joten mä oon niin innoissa, että nyt mä pääsen näkemään, että minkälainen meininki siellä on. Plus syksyllä, kun taas koulut alkaa, niin mulla on kirjoitukset edessä. Mä menen korottaa mun englannin YO-arvosanoja ja tälleen. Mitä kielikurssi tulee kyllä oikeesti hyvään kohtaan, koska mä tiedän, että siitä tulee olemaan tosi paljon apua esimerkiksi kirjoituksia ajatellen. Ja jotta kellekään ei nyt sit jää silleen epäselväksi, niin EFN on siis kielikurssijärjestö, joka järjestää kaikenlaisia kielikursseja kaiken ikäisille ja tosi monen eri maahan. Sä voit mennä opiskelemaan englantia tai ranskaa ja sä voit mennä Maltalle tai Ranskaan tai Iso-Britanniaan tai Amerikkaan. Tulee aivastus. Jos teillä tulee minkäänlaisia kysymyksiä tähän mun kielikurssiin tai ylipäätänsä vaikka EFN tai muihin kielikursseihin liittyen, niin te voitte heittää ne kysymykset tonne kommenttiboksiin. Mutta nyt tämän pitkän höpöttelyn jälkeen, eiköhän mennä itse asiaan, nimittäin pakataan. No vielä Mä oon jonkin verran kattonut Maltan sääennusteita. Ne näyttää tosi hyvältä, niinku yli 30 astetta keskilämpötila. Joten mä otan mun uudet bikinit mukaan, nää tämmöset mustat ja kivat. Ja sit mä otan saman pyyhkeen mukaan, minkä otin viimekin vuonna. Tässä on hius. Eli Mercedes. Ja ottaa väärinpäin. Pyyhe. Tää on oikein jättepaa, varsinkin kun mennään jonnekin rannalle tai sellaista. Näiden lisäksi mun on totta kai muistettava ottaa myös aurinkorasva mukaan. Mä onneksi oon saanut Suomessa ja varsinkin Kroatiassa jo tälleen niin kuin pintarusketusta, ei kun mikä pohjarusketusta. Eli mä en toivon mukaan palaa niin helposti. Mutta silti etenkin, jos te niin kuin oikeesti otatte aurinkoa, niin muistakaa käyttää aurinkorasvaa. Mä hukan oikeesti kaikki mun minikrippusit, mutta ne on jossain tallessa. Hei, onko ne täällä? Ei. Mun mielestä mä ehkä laitoin ne tänne matkalaukkuun. Äiti on ottanut täältä pois, mä vannon. Mukaan lähtee totta kai shampoo. Tää on itse asiassa tämmönen joku Sun Protect. Semmonen shampoo, joka suojaa niinku hiuksia, jotka on saanut aurinkoa. Sitten mä otan tämmösen kookoksen, ei makuisen, kun hajusen suihkukeelin mukaan. Tää ei kyllä mun mielestä tuoksu kookokselle. Mun mielestä tää on niinku vanilja. Ja sitten on totta kai myös muistettava meikinpoistoaine. Mä otin viime vuonna sinne Amerikkaan mukaan tämän kyseisen pehmolelun. Ja mä otan sen tänäkin vuonna mukaan sen takia, koska tää oli oikeesti tarpeen. Mut tulee vähänkin kotiikävä, niin sitten tää voi halia ja tälleen. Mutta tää pehmolelun paita ärsyttää mua, koska aina aamulla kun mä herään, niin tää paita ei enää oo sen päällä. Se vaan niinku itsensä yöllä. Mä ajattelin ottaa mukaan myös tämän mun päällä olevan tunikan, koska tää on tosi tämmönen rento ja kätsy, mut kuitenkin silleen niinku kiva, kun tässä on tämmöstä niin kuvioo. Sitten mukaan lähtee tämmönen aivan ihana vaalean farkun värinen farkkuhame, jota mä metsästin ihan sikakauan kaupoista, kun sitä ei eka ollut oikeeta koko ajan näin. Ja nytten kun mä sain tän vihdoin viimein ostettua, niin tämähän on siis mun lempparihame. Ja itse asiassa pitää muistaa pakata vyöt mukaan. Mulla on semmonen käärmeen nahkakuosinen vyö ja sit semmonen perusmusta, jossa on jotain niittejä tai sellaisia. Ja ton farkkuhameen kanssa ihan sikahyvä mätsi on tällainen valkoinen pitsipaita. Tää on tämmönen off-shoulder paita, että tässä niinku olkapäät tulee näkyviä. Tää on mun mielestä tosi kiva. Ainoa vaan, että toi pitsipaita on niinku pitkä ihanen, että jos siellä on oikeesti tosi kuuma ja hiostava ilma, niin sit se ehkä on kivoin. Mut sit mä otan myös tällaisen valkoisen ja pitsisen crop topin mukaan, joka sopii ihan täydellisesti kans ton hameen kanssa ja sopii myös vähän niinku minkä vaankaan oikeestaan. Sit mä otan mukaan tämmöset tummansiniset farkkusortsit, missä on tämmösiä kivoja liittejä täällä. Niin mukaan lähtee totta kai myös mun oikeesti tän hetken aivan yksi lempparivaatekappaleesta. Eli tämmöset pyöräilysortsit, mutta nää nyt ei oo pelkkää pyöräilyä varten. Nää on tämmöset vanssin pyöräilysortsit,
pyöräilysortsit ja naamumiset ihan sika niin gatsyt ja rennot ja näitä voi käyttää urheilessa. Sitten jos siellä Maltalla on jotain bileitä tai varsinkin sit se valmistujaispäivä, niin mä haluan ottaa jotain niin oikeesti juhlavaa mukaan. Niin mä otan mukaan tällaisen mustan pitkähihaisen mekon. Mä sain tämän ilmatteeks mun mummilta tai joltain sen tutulta, mut mummi tämän niin mulle antoi. Mä en tiedä, että näkyykö sitä kunnolla tossa kamerassa, mutta tässä on niinku tollaista hentoista kimallusta. Mä en tajua miten tää on. Ei kun on se ihan oikein. Mukaan lähtee tämmönen valkoinen tunika. Vaikka tää on pitkähihainen, niin tää ei oo yhtään hiosta, vaan mä käytin tätä niinku Kroatiassa kaikista kuumimpinakin aikoina. Sitten mä ajattelin ottaa mukaan kaksi aika perus teepaitaa. Tää oli mulla viime vuonnakin mukana. Tätä voi käyttää farkkujen tai farkkuhameen tai oikeastaan ihan minkä vaan kanssa. Ei kun en mä halunnut tätä. Mun pitää ottaa sellainen perus joku musta teepaita, mutta tää oli nyt vahingossa tämmönen feikki kutsin teepaita, niin mä en halua ottaa tätä mukaan. Jos on vähän viileämpää, niin mä otan tämmöset vaaleet farkut mukaan. Tääkin on yksi mun lemppareista itse asiassa. Mä ostin tän viime vuonna sieltä kielikurssilta. Tää on siis tämmönen mustavalkoraidallinen sortsi asu. Tää on kans niinku semmonen off-shoulder, varsinkin jos niinku menee rannalle ja on bikinit alla. Tää on semmonen, mikä on helppo laittaa siihen päälle ja ottaa pois. Sitten mä otan mukaan tällaisen mustan aika basic mekon. Tää näyttää ihan sikakapelta tässä, mutta siis tää on tämmöistä joustavaa materiaalia. Tääkin on tosi semmonen miellyttävän tuntuinen päällä. Tää on mun mielestä niin sulonen. Tää ei oo farkkua ehkä. En mä tiedä mitä materiaalia tää on, mutta tämmönen sortsipuku. Oikeesti äidin pitäisi olla täällä auttamassa mua pakkaamisessa. Mä en oikein osaa. Tää musta mangon nahkarakki on oikeesti ollut niin kovassa käytössä. Tää on niinku oikeesti revennyt täältä saumoista. Mutta tälle ulkopuolelta näyttää vielä tosi hyvälaatuiselta, joten tän otan mukaan, koska tää on kaikista kivoin. Sit mä halusin ottaa mukaan joku tällaisen vähän niinku rennon oleskelupaidan. Niin mun valinta on tällä kertaa tällainen harmaa. Tosi pitkät hihat ja tää on muutenkin pitkä täältä niinku, että tää menee just niinku tunikasta. Tää on vaan tosi mukava ja pehmeä ja mä sain tän mun kaverilta, niin kiva, että tää tulee heti sitten käyttöön. Sitten totta kai pitää ottaa mukaan kasa alusvaatteita. Mukaan lukee siis kaikki rintaliivit ja tämmöset Calvin Kleinin pandeau jutskat. Ja myöskin sukkia. Itse asiassa sukista puheen ollen, mä ostin tänään kolme tämmöset tosi erikoiset sukat, josta nää limeen tai neonvihreät tulee olemaan osa mun festariasua. Mä en tiedä, pitäisikö mun niinku itkeä vai nauraa, nimittäin perjantaina ja lauantaina mä oon mun kahden kaverin kanssa festareilla. Ja mä en tiedä, mihin asti ne festarit niinku lauantaina kestää, mutta koska mun lento sinne Maltalle lähtee sunnuntai aamuna joskus kuuden maissa, niin mä voin olla ehkä pikkasen väsynyt siellä, mutta onneksi lentokoneessa voi nukkua. Ja sitten nämä toiset sukat, mitkä mä ostin, on tällaiset ihanat värikkäät. Mun mielestä nää on niin hauskat, että mä otan nää mukaan. Sitten mun toista festarilukia ajattelin, mä ostin tällaisia glitterisukat. Tää sopii toivon mukaan yhteen paitaan, joka itse asiassa on Tinken tykönä tällä hetkellä, koska sen äiti joutui pienen tästä paitaa mulle. Ja mä voisin nyt näyttää teille noin festarivaatteet, jotka lähtee kans mukaan. Ai, polvet puutuu! Täällä on tällaiset uudet tumman harmaat farkkusortsit. Nää lähtee mukaan ja nää tulee ehkä sitten sinne festareillekin päälle. Tää on tällainen tosi perusmusta, joustava ja tyköistuva hame. Ja tuon hameen kanssa mä laitan tällaisen limen vihreän kirkkaan keltainen käärmekuvioisen paidan, johon nää sukat sitten niinku sopii tai ne tuo ainakin kontrastia ja tälleen. Ja sitten noiden kanssa tulee olemaan tällainen valkoinen uusi farkkutakki. Tää oli siis 15 euroa alennusmyyneessä. Mä rakastan, että nää hihat on tällaiset niinku leveät ja vähän erikoiset. Mutta mä toivon, että mä en tarvis hirveästi takkea siellä, koska mä haluan, että siellä on hyvät kelit. Huolimatta varmuuden vuoksi mä otan sateenvarjon mukaan. Hehe. Jos nyt sattuu huonot kelit, mä en usko. Ai niin, ja tuohon festariluukkiin tulee vielä tämmöset kengät, mitä mä oon niin pitkään halunnut. No, en mä tiedä. Mä sanon näitä sämpyläkengissä, koska nää on tämmöset niinku massiiviset, mut korkeapohjaiset. Mä vähän kuumottaa, että nää on valkoiset, että kauanko nää on sit valkoiset vai onks nää heti ihan likaset, mutta nää on tosi kivat ja nää ei oo kauhean kalliit. Nää ei siis oo todellakaan mitään filaa niinku kaikilla muilla somevaikuttajilla on, mutta... Sitten mukaan lähtee aurinkolaseja. Hei, täällä ei edes oo niitä. Mun mielestä mä laitoin ne tänne. Mut anyways, mä otan todennäköisesti tämmöset niinku vaaleanpunaiset aurinkolasit mukaan. Täällä onneksi on nää toiset. Vastin nää tän kesän alussa. Nää on mun mielestä kiva, kun näissä on tollaset niinku yksityiskohtaa täällä. Ja koska mä oon tyylikäs ja pelkään auringonpistosta, niin mä otan mukaan tämmösen lippiksen. Lippikset ei oikeesti sovi mulle, mutta mä en oikeesti halua auringonpistosta. Ja varsinkin jos pelaa jotain vaikka just lenttistä, niin tää on mun mielestä aika kätsy. Ja ainakin tässä on väriä. Eikö se ole tärkeintä? Hiuksetkin menee heti. Sit mä otan urheiluliivit ja yöasun. Tämmöset söpöt pingviinisortsit. Ja sit tämmösen perusvalkoisen topin. Ei pidä unohtaa villasukkia. Sit mä otan mukaan tällaisen mustan vyölaukun. Tää on tosi kätsy, kun se pysyy sit tässä vyötäröllä. Sit mä otan tämmösen pienen kulahtaneen pussukan mukaan. Tää oli mulla viime vuonnakin mukana ja tuli käyttöön. Tänne on niin helppo laittaa just kännykkä ja pankkikortti ja passi vaikka. Niin ei tarvi turhaan kantaa mitään isoa reppua, jos on vaan niin vähän tavaraa mukana. Mulla on nyt vasta näyttää tässä yksi koulukirja. Mä en usko, että mä tuun oikeesti edes lukemaan tätä yhtään sivua. Mut mun pitäis tosiaan lukea myös psykologian kirjoituksiin, joten mä nyt otan tän sit mukaan, jos tekee mieli opiskella. Sitten mä otan mukaan kuulokkeet ja tällaisen pienen kultaisen glitterivihkon, johon mä oon kirjoittanut niinku runoja. Ja mä jotenkin näen itteni Maltalla jossain hiekkarannalla kirjoittamassa jotain hienoa runoa. Sitten mä otan mukaan hiusharjan totta kai. Sitten mä otan mukaan tällaisen Victoria's Secretin bodymistin. Tää on tosi hyvän tuoksun, semmonen vähän vaniljainen.
Eiku, onks tää se sama? Eiku, tää on muka kookos. Mun mielestä tääkin tuoksuu vaniljalle. Meikkiä mä vielä viitin pakata tänne laukkuun, mä tarviin niitä vielä. Samoin esim. Hammasharja ja hammastahna. Mut mä kävin tänään laittaa tällaiset tekoripset, niin sen takia mä nyt en tarvii niin paljon meikkiä mukaan. Et mä otan varmaan pari eri väristä huulipunaa ja meikkivoiteen. Niin musta tuntuu, että mä en hirveästi meikkaa siellä, ellei sit just oo jotain juhlia tai diskoja tai sellaista. Mutta muuten mä vaan menen aika lailla ilman meikkiä. Mä otan mukaan kihartimen, jos mä haluan vähän niinku vaihtelua mun luukkiin. Ja sit mun pitää myös muistaa ottaa mukaan sellainen lämpösuihke, ettei mun hiukset lähde päästä irti. Ja hiusten kuivaamiseen fööni. Mun mielestä tää on niin huvittavaa, koska viime vuoden videossa, missä mä pakkasin sinne kielikurssille Amerikkaa, niin mä otin mukaan nää kengät. Ja mä sanon siinä videossa muistaakseni jotain, että sit mä otan myös nää oikeastaan tällä hetkellä mun ainoat kolkakengät mukaan, jotka on ihan rikki. Siis nää pohja lähtee tälleen irti. Nää kyllä joutuis pikkuhiljaa jo roskikseen, mutta kun mä en ehtinyt tilata niinku netistä ennen sitä reissua mitään uusia kolkkareita. No en oo vuodessa saanut vieläkään mitään aikaiseksi, että nää kengät lähtee edelleen mukaan, vaikka nää on siis oikeesti niin kärsineet, mutta näillä he vielä pystyy kävellä hyvin. Sit mä otan mukaan myös tällaiset kulahtaneet. Onks nää niinku sandaali? No ei nää oo semmoset sandaalit, mut kuitenkin tällaiset, mitä mä voin just käyttää rannalla tai jossain. Ja matkustuskengiksi todennäköisesti mä otan sitten tämmöset Adidaksen Air Maxit, koska nää on niinku aivan mukavimmat kengät oikeesti. Sit otan pari laastaria mukaan, kaikki erilaisia koruja, joita mä en oo vielä ottanut tähän. Just jotkut muutamat korvakorut, varmaan semmoset hopeiset renkaat, niin sit mä otan kaksi kelloa mukaan. Mun pitää tosiaan käydä ostaa vielä sitä aurinkorasvaa ja sit mun pitää ostaa kaikki tämmösiä perusterveyssiteitä ja tällaisia, mutta oi, mä löysin mun repun pohjalta tällaisen kivan huulipunan huulirasva. Mä käyn ehdottomasti myös ostaa jotain salmiakkia ja tällaista lisää, jotta voi syöttää niitä ulkomailla silleen. Tiedättekö miten kävi viime vuonna? Mä söin kaikki ne salmiakit itse. Mä en antanut kenenkään maistaa niitä, kun mä söin ne vaan itse. Mutta tänä vuonna mä oikeesti lupaan, että mä en syö niitä salmiakkeja kaikki itse, vaan mä oikeesti annan joidenkin espanjalaisten tai italialaisten maistaa niitä. Tällä hetkellä mulla on vaan näyttää teille tämmönen turkin pussi. Tää myös ottaa mukaan pompulla totta kai. Ja käsilatkatavaroiksi lähtee tänäkin vuonna tämä kyseinen sama musta reppu, koska tää on niin kätevin ikinä. Tänne tulee tietokoneen laturit, kamera, mikrofoni, kameran laturit, kännykkä. Ja sit mulla on tämmönen musta jännä läpyskä, missä mulla on sitten totta kai passi, koska se on niinku kaiken A ja O. Sitten mä laitan tänne kaikki käteiset ja mulla on myös tällainen ihana vaaleanpunainen korttikotelo, jos lukee, että Cash is Queen. Täällä on mun pankkikortti ja plussakortti. Musta tuntuu, että K-plussakorttia ei kyllä tarvii Maltalla, mutta you never know. Kaikenlaisen matkustamisen pelastus on niskatyyny. Tää on niin ihana. Mä oikeesti rakastan, että tässä lukee vielä niinku Finland. Onkohan tässä nyt oikeesti kaikki, mitä mä tarviin? Näyttääks tässä vähän lupaavalta? Oikeesti please kertokaa, jos tästä matkaluukusta tai tästä käsimatkatavarasta puuttuu jotain oikeesti tosi oleellista. Musta tuntuu, että tää video alkaa pikkuhiljaa olemaan tässä nyt, kun me ollaan saatu jotenkin edes pakattua ja näin. Viime vuonna mä en tiennyt yhtään, että missä Amerikka on. Blondi. Tällä kertaa musta tuntuu, että mä tiedän, missä Malta on. Eikö se ole niinku Italian saapas on tässä, niin Malta on sen saappaan kärjen jossain siinä lähettyvillä. Mä jännittää, miten mä selvin siellä lentokentällä. Onneksi mulla on suu, niin mä voin aina kysyä apua. Ja sitten on välilasku muistaakseni Frankfurtissa. Mut sitä suuremman syyllä, jos haluatte nähdä, että mitä mulle voi matkalla sattua ja miten mun kielikurssi sujuu ja minkälaista kielikurssilla ja Maltalla ylipäänsä on, niin kannattaa ottaa mun Instagram @mandiafs seurantaan, koska mä tuun päivittelemään varmasti mun Instagram-storia paljon ja sit mä tuun laittaa kaikki hienoja kuvia sitten jostain palmujen alta. Mä unohdin ihan kokonaan sanoa, että kuinka kauan mä edes oon siellä. Mä oon tosiaan siellä Maltalla 2 viikkoa. Mä linkkaan tänne kuvaukseen EFN-nettisivut, niin pystytte käydä kattoo niitä ja kattoo vähän, että minkälaisia kurssikohteet niitä löytyisi ja olisiko teillä innostusta lähteä kielikurssille. Pitäkää mulle peukkuja ja muistakaa pistää myös peukut ylös tälle videolle, jos te tykkäsitte tästä. Toivottavasti tykkäsit videosta ja me nähdään sitten ensi videossa. Moikka!